Arvon katsojat, moi! Mitä kuuluu? Hyvä vai? Okei. Mulla on nyt asia, okei. Mä oon nyt niin hullu, mä syön näitä. 2 kerrallaan. Eli näin. Tämmösen. Mä syön eka tämmösen, sitten pistän toisen noista suuhun. Katsotaan minkälainen peli sieltä tulee. Ei tuu ihan nätti peli sitten. Mä uskon. Mua kuumottaa oikeesti nyt. Mua jännittää vähän enemmän. Kestääks mä sen? Eikä katsotaan. Ketä olemme saatu. Mulla on näitä sitten 2. Mä käyn jossain vaiheessa ostamassa näitä hyviä juttuja. Mä käännän. Eli näitä. Näin. No, tarvike. Saadaanko me se? Tässä kestää aika kauan. Okei, mä voin laittaa minkälainen ketju. Mä oon nyt vähän tämmösen ketjun. Tää on mun tämmönen ketju. Tällä mä en nyt jaksa pelata. Haluatko ne nähdä, ketä mulla on niin pirun hyviä pelaajia ollaan vai? Mä tykkään niistä pelaajista, ne on niin hyviä. Siinä. Noni, Neymar ei oo kentällä aivan sama. Neymar on tuolla. Hondaki. Mä laitan Neymar johonkin tähän kohtaan. Vaikka tohon. Noin. Sitten etsitään vastustaja. Te näette nyt vähän matkaa tässä, sitten ei ihan varmaan haittaa. Eka karppi. Näin. Sitten otetaan eka karkki. Eka hyvä juttu. Mä oon sitten sekopää. En oo sekopää. Mua kotta polttaa. Okei. Kattokaa katsojat. Tässä se on. Tässä. Joo. Tämmönen. Lopetellaan näin.